mäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarata hurtta. Jopa maahan se rupesi makaamaan, kun käskettiin. Onpa siinä viisas piski, ihmetellään ja ollaan niin ylpeitä, että... Mutta annapa sille koiralle eteen paperillinen algebran hyperpelifunktiota ja sano sille, että sievennä, niin työn vaikka vetoa, että ei osaa sieventää se. Ei, vaikka olisi kuinka makkarata.